Ja näin tervetuloa seuraamaan pikaista tiedotusvideota seuraamalla morjensta. Ja nyt tosiaan on samalla tässä taustalla pyörii pelinä Assassin's Creed Syndicate, pleikkari nelosen upea peli, en voi muuta sanoa. Tunteja ja taas tunteja kerkesi kuluttaa ensimmäisen viikon aikana ja koukutti aika äkkiä. Mutta se ei ole se ilmoitusluontoinen asia, vaan ilmoitusluontoinen asia on se, että minulla on tällä hetkellä oma tietokone vähän sen niin kuin sökönä. Syistä X taikka Y, ja niitä syitä nyt koitan itse sitten selvittää, että mistä tämä johtuu, että se on sökönä, niin sillä nyt ei tee oikeastaan yhtään mitään. Siis sillä ei tee yhtään mitään tässä vaiheessa. Joten siihen asti, että mä saan sen korjattua, niin sillä nyt ei asialle voi sitten yhtään mitään. Ja tämähän meinaa muun muassa sitä, että Kingdom Hearts 2 pelailut on siihen asti paussilla, että minä saan sen korjattua. Ja no... Niin, eipä siitä sen kummempaa. Siitä PC-puolelta. Että no, sitten kun pystyy, niin jatkaa. Sitten toinen asia. Mitä? Tappo melkein. Toinen asia sitten vuorostaan on tämä, että nyt kun pystyy Pleikkari nelosella nauhoittamaan näitä pelailuja ynnä muuta, niin pystyy tekemään vaikka puolen tunnin mittaisia videoita. Voi tehdä vaikka tunninkin mittaisia videoita, niin kuin no problemo. Sillä, että no herrajestas, tämähän on mahtava asia. Lähti saman tien niin kuin muutama probleema pois, että kun haluaa Pleikkari nelosella sitten ottaa ja ruveta kuvaamaan tulevia pelailuja, niin pystyy tekemään vaikka puolen tunnin mittaisia videoita vähintään. You want mate? You wanna go mate? You gonna go and die, mate? There you go, mate. Joo. Mitäs vielä? Oh, calm down, people. There's everything okay. Mitähän vielä olisi ollut? Olikohan muuta? Ei vissinkä. Että no joo, siihen asti tilanne on tämä, että saa PC:n korjattua kuntoon, niin pystyy jatkamaan Kingdom Hearts 2 pelailua ja myöskin aloittelemaan muita pelailuja ja niin ja myöskin tekemään näitä loppuun. Siellä on kaksi Final Fantasy 15 teoria videota odottamassa, että mä ne rendaan ja uploadaan. No, mä en pysty niitä nyt rendaamaan myöskään tietenkään, koska mä en pysty koneella tekemään yhtään mitään. Siinäpä se. Otetaan vielä tämä tyyppi hengiltä ja sitten ehditään hieno paikka. No, panny sinne kunnolla ja tuommoista kato kukka. Sitten ehditään joku hieno paikka, mihin mennään korkeuksiin kahtelemaan tätä maisemaa. Tuolla on hieno paikka. Oh, mate! Joo, ihan miten vaan. Break a leg. Mennään tänne tuota niin kahtoon maisemaa ja... vaikka lopettelemaan info-teoria-hässäköintivideotyyliin tänne. Joo. En nyt tiedä, että mitä muuta. No, mikäli Assassin's Creed Syndicatea tai yleensäkin jotain Pleikkari nelosen peliä haluaa ruveta seuraamaan, että meikäläinen alkaa tekemään, niin niitä alkaa kyllä tulla tässä ihan vähän niinku kahden viikon vähän reilu sisällä. Mikähän peli sieltä olisi tulossa? No, se selviää sitten aikanaan, mutta pahoittelut tosiaan heille, jotka Kingdom Hearts 2 odottaa. Minä itsekin haluan sitä ehdottomasti jatkaa eteenpäin, mutta tällä hetkellä ei perhana vietä pysty. Mutta sitten kun pystyy, niin siitä tulee infovideota jälleen kerran, että milloin pystyy jatkamaan videoiden editoimista, rendaamista PC:llä niin kuin yleensäkin tämän YouTubettamisharrastamisen jatkamista. You know? Yes, eikä sinä. Tältä erää armukittia kuittaa. Kiitoksiakin paljon seurastanne. Over and out.